video tää YouTube on. Oma unuus tämmönen viritys saatu toimimaan nyt, niin ne on vähän sitten uutta kaikki taas. Että se on tossa tämmönen teline kun pöytään saa tietoa. Parannettu jotto ja koppi
niin sitten se vähän niin kuin on mielessäkin, että mitä sitä voisi jättää kuvaamatta, ettei kaikkea nyt sitten turhaan ajattele, että kaikki nyt sitten niin kuin näkee suoraan, niin mitä sä joka päivä kotona teet ja miten sä keittiössä niin kuin menet tekemään, niin ne vaan oli sitten yllättävän suosittuja aiheita. Että niin kuin vahinkohan tämä on, jos kamera on niin kuin uusi kaupasta ostettu ja se kytketään niin kuin se kamera, että miten se toimii ja sillä kuvataan kotona sattumalta, niin yleensä onkin sitten siihen kanavaan ladannut sen, että tilannut sen kanavan ja puolessa vuodessa siihen tulee yleisö jo. Että mä en vaan osaa olla tyytyväinen siihen, että se mikä sairaana on monta vuotta kärsinyt sairaana, niin sitä stressiä, niin se on niin kuin tuolla viime viikolla oli neuvoja niin paljon ulkomailla annettu englannin kielellä, että siellä on kaikki niin kuin johtanut sitten niin kuin eteenpäin, että miten se pitää päivittää tämä oikea tekniikka, että YouTubessa, että se, joka on menestynyt ulkomailla monta vuotta, niin siinä neuvotaan ihan rehellisesti, että jätä ne matkimiset, mitä sä itse kotona teet, että ketä sä matkit, että sä seuraat jotain suosittua, joka monta vuotta suosittu on. Niin pitää itse niin kuin oppia se tekniikka, oikea tekniikka. Ja silloin, että kun mä luulin itse tätä autokameraa teknisesti, että mä yritän niin kun rahalla löytää kameran autoa varten. Ja sitten ei ole sitä rahaa kuin eläkeläinen, että millä sen kalliin erikoiskameran nyt sitten ostaisi, mikä autossa voisi toimia. Ja mä aikanaan ulkomailta näin videoita, että paljonko se kiinnostaa itänaapurissa se kamera, kiinalainen kamera, autokamera, liikennekamera, paljon se kuvaa sitä kamera.